Ja Kaisu heittää ensin keskelle. Ulkopuolella. Tervetuloa seuraamaan SM-finaaleja ja kyseessä on naisten 501 finaali. Ja naisten SM-finaalin aloittaa Samuli Bluesin Lumisilvaan. Peli käy. Finnish Championship. Ja vastakkain ovat itsensä pelanneet Lumisilvaan ja Kaisu Rekinen. Lumi nähtiin jo tuossa hetkeä aikaisemmin krikettifinaalissa, jossa Kirsi Viinikainen oli parempi, mutta nyt Lumilla on sitten mahdollisuus 100. hopeamitali muuttaa kultamitaliksi, mutta tällä naisella Kaisu Rekisellä on varmasti muita ajatuksia tästä asiasta. 100. Lumihan on tällä hetkellä rankin 3, tosin näiden tämän päivän suoritusten jälkeen tulee olemaan rankin 2. Huomenna tai sanotaan nyt maanantaina viimeistään ilmestyvässä rankkilistassa. Ja Kaisu on 41. pitkään rankin 4 ja vahvistaa tuota sijoitustaan tänään. Kaisu voitti semifinaalissa 26. Tarja Salmisen 4-2. 8 joukossa hän voitti Maria Lindströmin 4-2 niin ikään. Maria on vastuussa noista näpyttelyistä tänään käsittääkseni. Ja sitten 16 joukossa Kaisu voitti Eija Axelsson. 45. Lumi voitti semifinaalissa Sari Nikulan, joka on siis tosiaan pienoista comebackia tekemässä ja näin hakee pronssi 45. mitalin tänään. Tai on varmaan sen jo hakenut, veikkaisin. Ja 8 joukossa Lumi voitti Katja Helinin 4-2 ja 16 joukossa Soile Jalvannin. Jos vielä katsotaan näitä muita pelejä. Kaisu voitti siis 24. Semifinaalissa. Tarja voitti 8 joukossa Kirsi Viinikaisen ja 16 joukossa Satu Niskalan. Kirsi taas voitti 16 joukossa Anu Ampialan. Ja 60. Kaisu voitti 8 joukossa Maria Lindströmin, niin Maria voitti 16 joukossa Jonna Tuomaalan. Lumi, joka voitti siis Sari Nikulan semifinaalissa, niin Sari voitti 8 joukossa Marika Juholan niukasti 4-3. Ja sitä edellisellä kierroksella rankin 2. Maret Liirin. Ja Marika taas voitti Backydartsin 21. venäläisavun yhden heistä Tatjana Volokhinan. Ja Katja, joka hävisi siis Lumitulisilvaanille 8 joukossa, voitti 16 joukossa Tiia Lavikaisen. Eli tämmöisiä 81. pelejä on tänään pelattu ja nyt pelataan sitten naisten finaalia. Ja tasaisissa merkeissä mennään. Lumi ei ole päässyt niihin keskiarvoihin, mistä me hänet tunnemme. Mutta pelihän on vielä vasta alkuvaiheessa. 60. Kaksikymmentäviisi. 121. Kaisulla jäljellä 164. Kaisulla katkon paikka, mutta eipä mene. Tuo Kaisun 54. on sellainen, Lumilla jäljellä missä hän 89. kyllä häviää, kun hän nostaa tuon käden tuonne ylös ja sitten juuri heittovaiheessa pudottaa sen alas. Ei siinä nyt hirveitä häviä, mutta kuitenkin ehkä vähän.
Ei pääse Lumi tätä 8-9 poikki heittämään. 27. Ja näin Kaisulla jäljellä 110. Paikka 110 varmaan 20 kautta ensin liikkeelle. Ja mitä sitten tekee, jos ensimmäinen osuu punaiseen, mutta ensimmäinen asioiden edelle, se on väärä ripla. 95 hakee sieltä silmä alle, mutta ei osu. 50. Lumilla jäljellä 62. Nyt singeli 12 todennäköisesti kyllä ja tupla 20, se on Lumin lempitupla. 42. Kaisulla jäljellä 60. Osut tällä kertaa Kaisulla 60 eli singeli 20, tupla 20 ja siellä Raimo Rekinen jännittää vaimonsa työskentelyä nyt. 36. Lumilla jäljellä 20. Oikein tiedä mitä siinä on. Ehkä se nyt vaan se ensimmäinen sitten lipsahti, niin sen tähden menee tiedot. Tai sitten hän yritti 12 ja 16, tupla 16. Peli on poikki ja ensimmäinen legi Lumi Silvaan. Niin tai näin. Toisen erän aloittaa Kaisu. Peli käy. Ja Kaisu aloittaa toisellekin. Lumihan voitti 85. Suomen mestaruuden muutama vuosi sitten. Kirsi Viinikainen on sitten siinä välissä voittanut pari kertaa. Ja nyt Lumi yrittää taas uutta 501 mestaruutta. Ja tällä hetkellä näyttää tietysti hänen kannataan ihan hyvältä. Finaalissa ollaan ja johdetaan 25. 1-0. Olkoonkin, että toinen leki alkoi vähän huonommalla heitolla. Kolmekymmentä. Kahdeksankymmentäviisi. Yksi sataa. Kaksikymmentäkaksi. Kolmekymmentä. Ja ei, tänne ei olla nukahdettu. Täällä vain keskitytään tarkkaan seuraamaan, kuinka Lumi Silva 11 pistettä. Ja sen takia tuo selostaminen jää välillä vähän rauhallisempaan tahtiin, mutta etteköhän te näe kuvaruudusta, mitä siellä tapahtuu. Tosiaan Sokos Hotel Vantaalla mennään. Täällähän on myöskin 45. Tervetuloa vaan kaikki kynnelle kykenevät ja vaikka nekin, jotka eivät kynnelle kykene. Parin kuukauden päästä sitten tässä välissähän on kisoja myöskin, mutta ei täysin avoimia kisoja hirveästi, toki pienempiä kisoja, jotka ovat kaikilla avoinna, mutta näitä 60. ranking-kisoja tai sen tapaisia. 2 viikon päästä on liiga, sitten tulee seuraavana viikonloppuna pääsiäisenä PDF Masters. Kevään yksi kohokohdista sitten on 45. Pentatlon. Naisten pentatlonia valitettavasti ei kasaan saatu, koska 20 pelaajaa ei löytynyt halukkaita.
Sitten siinä on vielä viimeinen liigakierros ja sitten vapun jälkeen tosiaan siinä on Finnish Open ja sitten on 85. ja sitten playoffs. Ja niille kuulijoille tiedoksi, jotka kuuluvat ehkä sellaisiin joukkueisiin, jotka saattavat tuolla liigakarsinoissa siis 44. pelaajia, jotka haluaisivat SDC Tourille, niin se ei ole mikään ongelma siinä mielessä, että teillä on täysi oikeus hakea sitä siirtoa joukkueiden kesken aivan samalla lailla kuin runkosarjassa. 41. Kai sulle jäljellä seuraavan 122. loppuun, milloin pelataan playoffit. Ja käsittääkseni myöskin, että jos yksittäisiä halukkaita on, jotka eivät välttämättä halua pelata kotona, niin sinne Tallukkaankin voi tulla 82. pelaamaan ne karsinat, mutta jos nyt sitten pelaatte kotona, niin se on sitten silloin samana lauantaina, kun on playoffit Tallukassa, niin siitä vaan siirtämään. Mutta se on tosiaan joukkueiden oma asia. Niitä ei mitenkään ohjatusti 44. Kai sulle jäljellä 40. Näin, että ihan samalla lailla kuin näitä runkosarjan pelejäkin on siirretty. Kai sulla tupla 20. Toinen tikka menee lähelle. 20. Lumilla jäljellä 128. Lumi on aika kaukana takana, ei ole nyt tulokseen osunut aivan sillä lailla kuin varmastikaan olisi halunnut. Hyvä ensimmäinen tikka nyt 74, ettääkö toisen sinne vai 42. Kyllä sinne haki 56 jäljellä, eli singeli 16, jättää tupla 20 alle. Koiko sulku, kyllä hän varmasti tietää mitä pitää heittää. Kyllä vaan, mutta ei 79. osunut viimeinen tikka. Kai sulle jäljellä 20. Kaisu Rekinen tupla 10, tasoittaa tilanteeksi 1-1, tupla 5. 10. Mutta kun ei osu. Lumilla jäljellä 49. Ja Lumilla 49, todennäköisesti 9 tupla 20 hakusessa. Kyllä vaan, tosiaan tuo Tiimu tupla 20 on Lumin lempitupla. Tupla 10. 39. Hienosti viereen, Kai sulla jäljellä 10. Tilanne tasan 10-10. 30 tikkaa heitetty. Eli eiköhän tässä nyt aika pian ala tämänkin lekin loppu hämöttää. Tupla 5 ja 1 tikka vielä. Peli on poikki ja toinen legi. Kaisu Rekinen. Kolmannen legin aloittaa Lumi. Peli käy. Kuusikymmentä. Kuusikymmentä. Kaksikymmentä. Kaksikymmentäkuusi. Kuusikymmentä.
70. Tasaisissa merkeissä edetään tässä ottelussa. Tilanne 1-1. Pisteet aika lähelle toisiaan, keskiarvotkin lähelle toisiaan. Ei mitään superpeliä nyt tällä kertaa taas. Ehkä tämä tästä vielä paranee. Ehkä ei, menee ja tiedä. En ole ennustaja. Olen selostaja, ainakin tänään. 45. Ja hiukan hermostunutta on pelin puolin ja toisin. 83. Molemmat ovat toki näitä finaaleita sen verran paljon heittänyt, että ei nyt pitäisi niin kauheasti jänskättää, jos näin voisi sanoa, mutta siltä se nyt vaan tällä hetkellä näyttää. Neljäkymmentäviisi. 45. 58. Vähän tuskaista ehkä tuo lumin pelaaminen tällä hetkellä syystä tai toisesta. Kyllä pitäisi pystyä rennommin pelaamaan. 100. Ja siitä ehkä Kaisu saa hiukan lisää voimaa, lisää itseluottamusta. Hän näkee, että lumi ei ole ihan oma itsensä, on vähän pihalla. No, tämä on vielä täysin ympäripyöreä. 121. Erinomainen heitto sitten. Kaisulla jäljellä 117. Menee selostajan kirous, kun lähdet jotakuta kehumaan tai haukkumaan tai mitä tahansa. 27. Niin lumilla jäljellä 92. Seuraavat heitot ovat jotain aivan muuta, mitä olet sanonut. Lumilla 92. Tuo on singeli eli 72. Sieltä haki 36. Ei osunut. 63. Eli sieltä viimeinen ripla löytyy. 68. No niin, hyvä Elmeri. Kaisulla jäljellä 90. Elmeri on erinomainen kuuluttaja. Ja ensinnäkin se, että me lähtee ylipäätään kuuluttamaan mitä tahansa, niin se on jo iso kynnys. Ja sitten, että vielä osaa jotenkuten sen tehdä. Nyt hänellä on 18 jäljellä. Tämä ei nyt välttämättä ollut ihan semmoinen ideaalihaku, mutta tupla on jäljellä. 72. Hiuksen hienosti. Lumilla jäljellä 24. Hiuksen hienosti on viereen. Peli on poikki ja Näin. kolmas legi Lumisilvaan. Lumi siirtyy 2-1 johtoon. Neljännen legin aloittaa Kaisu. Peli käy. Kuusikymmentä. Jos tänne Sokos Hotel Vantaalle tulemme Päkkidars TVn kanssa, ja jos täällä vielä on joskus selostuksia, niin täytyy kyllä ensi kerralla pyytää 45. vähän pehmeämpi tuoli. Täällä kieltämättä alkaa vähän takapuoli puutua ja paikat piukkua. On vähän kovat jakkarat, mutta eiköhän tämä tästä, ei tämä nyt 100. kauaa kestä. Meillä on tosiaan tämä finaali ja sen jälkeen meillä on miesten finaali, jossa kaverukset Jani Haavisto ja Teemu Harju sitten ottavat mittaa toisistaan. Kaksikymmentäkuusi. 60. 60.
140! Hyvä väännös Lumilla siinä. Näin pisteet aika tasan. Kaisulla heittovuoro. Riplaa löytyy. 140! 100. Korjaan 100. Joo, sitähän minäkin. Lumi kattoo Elmeriä vähän sillä silmällä, että äläpäs sinä nyt oo puolueellinen. Ja heti heittää sitten itse vitosen, kun kerran katsoo noin pitkään. Niinpä niin. Pitäisi keskittyä omaan peliin. Mutta joo, selvä 100. 45. Oli, joskus aina kuuluttajallakin tuo ei aina näe kummalla puolella lankaa se tikka on. Terä on. Nyt sitten hyvien heittojen jälkeen 21. Kaisu saa vain 21 kasaan, saa toki katkon paikan alle, mutta yhtä kaikki. Kaksikymmentäkaksi. Kaisulla jäljellä 160. Kuusikymmentä. Neljäkymmentäneljä. Kaisulla jäljellä 100. Kaisulla 100 ja 6 tikkaa siihen heittää se poikki. Tupla 20, menisikö peräti 2 tikalla? Ei sentään. Edelleen tupla 20. 80. Mutta eipä mennyt. Mutta hän tulee takaisin. Hiukan ovat parantaneet ja varsinkin Kaisu on ehkä hiukan parantanut tuota peliä. Mutta tuplat pitää kyllä löytyä paremmin, koska kyllä Luminossa tuplissa sitten on aika hyvä silloin, kun 137. pääsee ja Kaisulla jäljellä 20. Vähän painetta Kaisun tähän tupla 10. Syvä keskittyminen. Aivan langan vieressä. Ihan niin on se. 10. Ei ne Lumilla jäljellä olleet, 42. Mutta kun ne eivät mene, niin ne eivät mene. Ja nyt Lumilla 42. Olisiko 10-3-2 haku vai mitä hän hakee? Kyllä vaan. Ja tupla 16, 3-1 johtoon. Kymmenen. Eipä mennä. Kaisulla jäljellä 10. Tuplaviitosesta taisi, oi, kylläpä jäi paljon alle. 8. Ja Lumilla alle, jäljellä mutta 32. katsotaan, onko se kuriositeettia. Lumilla 32. Peli on poikkia. 4. legi. Lumi Silvaan. Lumi Silvaan siirtyy 5. legin aloittaa Lumi. Peli käy. johtoon ja pääsee aloittamaan 5. legin. Ja tosiaan on nyt aika lähellä uusia tuo 3 vuoden takainen Suomen mestaruus tässä 501. $36. Tuossa kun tytöt heittelevät semifinaaleita, niin ennen sitä Nikulan Sari taisi käydä kommentoimassa, että tuleekohan 26. vanha finaali, koska hän oli siinä toisessa semissä ja Salmisen Tarja siinä toisessa, eli noin Pauttiarallaa 10 vuotta sitten tai vähän alle, ehkä noin 6-7 vuotta sitten, niin aika voimakkaasti hallitsivat näitä kotimaisia naisdarts-markkinoita nuo 2 naista, mutta 41. eivät sitten finaaliin päässeet, vaan
Tappio tuli molemmille. ...85. Tuossa kun katsoo noita tikkamääriä, niin Kaisu ja Tarja pelissä, niin tikkamäärät ovat sellaista luokkaa, että siinä on aika lähelle noin 20 keskarilla heitetty. Lumi ja Sari ovat 85. aika lähelle samaa luokkaa. Sitten tuolla 8 joukossa, jos katsoo, niin tuossa kun Lumi on heittänyt Katjan kanssa, niin jos tikkamäärästä voisi päätellä, niin siinä keskiarvo on ollut jo parempi. 60. Ehkä Lumilla jopa luokkaa 24, 25. Ja kun Kaisu on voittanut Marian, niin siinä ehkä tuollaista 20 vähän alle ehkä on tuo keskari. Ja kun tuossa 8 joukossa Tarja 83. Kirsin, niin siinä varmaan noin luokkaa 21-22 on olleet keskarit, eli sellaista normaalia Nice Darts-tasoa vähän päälle 20. 22. Jokin aika sitten, kun miestenkin semifinaalissa heitettiin noin 2-2, eli ehkä sitä ei kannata sanoa Nice Darts-tasoksi, vaan SM-semifinaalitasoksi. ...45. ...31. Nyt näyttää aika heikolta Kaisun suhteen. Hän oli noissa parissa kolmessa edellisessä lekissä hyvin tuloksessa mukana. Mutta kun ne eivät menneet poikki, niin 3-1 ollaan tappiolla, ja nyt näyttää siltä, että Lumi on saanut vähän paremmin tulosta tähän lekiin. Kaisu on itse asiassa saanut erittäin huonosti, no ei se Lumikaan nyt ole mikään loistavasti saanut ennen. 121! Nyt ihan ok. Eli kyllä nyt näyttää siltä, että Lumisilvaan on menossa kohti Suomen mestaruutta. 60! Lumilla jäljellä 90. Hän on näitä mestaruuksia ja kisavoittoja napannut Lumisilvaanina aika monta, ja sitten tietysti aikoinaan Tanja Silvaanina, sama henkilö tietenkin kyseessä, mutta meni ja vaihtoi nimensä tuossa välissä ja teki pienen comebackin, eikä 50, koska nyt on taas huipulla, ja ainakin mitä tiedän niin kuin hänen motivaatiostaan, niin ainakin hän haluaa 41. Haluaa Lumilla jäljellä 40. Ja treenaa myöskin sen eteen. Ja nyt Lumisilvaan tupla 20 mestaruuteen. Ja yksi tikka vielä. Tupla 20. Peli on poikki ja ottelu! Lumisilvaan! Lumisilvaan voittaa Suomen mestaruuden ja ottaa kultamitalit. Kaisu Rekinen ottaa hopeaa. Tässä varmaan palkintojen jako ja sen jälkeen sitten miesten finaali. Ja saman tien sitten naisten 501 SM:ien palkintojen jakoon.